Edellisessä videossani kerroin Lidlin 250 € robottiruohonleikkurin hankinnasta mökkinurmikon leikkaukseen. Tässä videossa testataan robotin leikkuujälkeä, leikkuunopeutta ja akun kestävyyttä. Lopuksi tulosta verrataan simulaatioon, jonka ohjelmoin Pythonilla ja joka mallintaa sattumanvaraisesti liikkuvan robottiruohonleikkurin leikkuujälkeä. Koeasetelmassa robottiruohonleikkurin akku ladataan täyteen ja se asetetaan noin 10 × 10 metrin suuruiselle alalle, jota kuvassa esittää alue 2. Annetaan robotin leikata tätä aluetta niin kauan, kun akun lataus sallii. Eli testataan, kuinka kauan Lidlin robottiruohonleikkuri leikkaa yhdellä akullisella ja minkälaista leikkuujälkeä se tekee noin 100 neliömetrin suuruisella alueella. Lidlin robottiruohonleikkuri on testaushetkellä lähes ostohetken kunnossa. Eli käytössä on ostohetkellä mukana tullut 20 voltin ja 2 ampperitunnin akku, jota on ladattu ostohetken jälkeen arviolta noin 5 kertaa. Kokeen tarkoituksena on testata, mihin ostopakkauksesta esiin kaivettu leikkuri tosiasiassa pystyy ja mitä siltä on lupa odottaa. Testi aloitetaan nostamalla robottiruohonleikkuri rajatun leikkualueen sisään. Leikkuukorkeudeksi valitsen mökkinurmikolleni sopivan 5 senttimetriä. Potin käyttövalikosta valitsen Spot Mode, ja kun luukku suljetaan, alkaa leikkuri leikata alati laajenevaa ympyrää. Näin testi alkaa. Noin 3,5 minuuttia pyörittyään potti siirtyy normaaliin leikkuutilaan, jossa se etenee suoraan niin kauan, kunnes kohtaa rajauslangan tai luonnollisen esteen. Esitteessä leikkurin leikkuuajaksi on ilmoitettu 45 minuuttia. Tämä on omien havaintojeni mukaan erittäin varovainen arvio. Koeasetelmassa robottileikkuri leikkasi yhteen menoon 2 tuntia 27 minuuttia. Se on liki 4 kertaa ilmoitettua enemmän. Kuten videosta voidaan havaita, tämä robottiruohonleikkuri ei noudata mitään ennalta ohjelmoitua reittiä, vaan se liikkuu täysin satunnaisesti. Kun se törmää esteeseen tai rajalankaan, se muuttaa suuntaa sattumanvaraisesti ja jatkaa matkaa. Robottiruohonleikkurin käyttäytymistä on helppo mallintaa yksinkertaisella tietokonesimulaatiolla. Olen nopeuttanut videota yli 60-kertaiseksi. Videosta huomaamme, kuinka botti vaihtaa aina silloin tällöin kääntymissuuntaa. Kun leikkuri liikkuu riittävän pitkään rajatulla alueella, sen satunnaiset suunnanmuutokset varmistavat, että lopulta tämä päättömältä vaikuttava törmäily kattaa koko alueen. Tietokonesimulaatiolla voimme testata, kuinka kauan siihen keskimäärin menee. Tässä vaiheessa työ on jo yli 99% valmista.
Viimeisen prosentin leikkaamiseen menee karkeasti yhtä kauan aikaa kuin ensimmäisen 99% leikkaamiseen. Kun robotin akun lataus laskee alle 30%, se siirtyy rajauslangalle ja lähtee pyrkimään kohti latausasemaa. Koeasetelma on nyt päättynyt, joten on aika vertailla lähtötilannetta lopputulokseen. Yksi akullinen eli noin 2,5 tuntia leikkausta noin 100 neliömetrin alueella tekee nurmesta selvästi leikatun näköisen. Se ei ehkä ole vielä aivan täydellisesti parturoitu. Siellä täällä saattaa vielä olla yksittäisiä tupsuja, mutta jälki on mielestäni silti parempaa kuin keskimääräisen työnnettävän mökkileikkurin jäljiltä. Botti ei nimittäin jätä jälkiä tai uria, koska se ei koskaan kulje täsmälleen samaa reittiä uudelleen. Lukemattomat risteävät leikkuujäljet varmistavat, ettei nurmi jää mihinkään tiettyyn suuntaan kallelleen. Botin pienet ja ohuet, nopeasti pyörivät terät leikkaavat kuin partaterä, eivätkä ne revi nurmea, kuten perinteisillä työnnettävillä leikkureilla on tapana. Ja koska leikkaus tapahtuu vähän kerrallaan pitkällä aikavälillä, leikkuri ei synnytä näkyvää leikkausjätettä. Leikkuutulos on sanalla sanoen siisti. Lopuksi simuloidaan yksinkertaisella tietokoneohjelmalla satunnaisesti liikkuvan robottiruohonleikkurin tehokkuutta. Asetetaan alueen pituudeksi ja leveydeksi 10 × 10 metriä, leikkuusäteeksi 9 cm, jolloin halkaisijaksi tulee sama 18 cm, joka tässä robottiruohonleikkurissa on. Nopeutta on vaikea arvioida, mutta asetan siihen 2 kilometriä tunnissa. Ja nopeutetaan simulaatiota 100-kertaiseksi. Sitten käynnistetään simulaatio. Simulaatiossa saadaan vahvistus sille havainnolle, että satunnaisesti leikkaava robotti tekee melko siistiä jälkeä jo melko nopeasti. Noin 95% nurmikosta on leikattu jo 1,5 tunnissa, mutta viimeisen 5% leikkaamiseen voi mennä jopa yli 5 tuntia. Sama ilmiö toistuu kaikissa simulaatioissa. 95% valmistuu hyvin säännönmukaisesti noin 1,5 tunnissa ja vielä 99,5% näyttäisi valmistuvan hyvin täsmällisesti noin 2,5 tunnissa. Sen sijaan loppuosassa eli viimeisen 0,5% leikkaamisessa syntyy melko suuri hajonta. Siihen näyttäisi menevän ajokerrasta riippuen 2–4 tuntiin. Täydelliseen eli 100% leikkaustulokseen saavutaan yleensä noin 4–7 tunnissa. Omassa testissämme leikkuri leikkasi 2,5 tuntia. Simulaation perusteella leikkujälki on siis noin 99,5% valmista yhden akullisen jälkeen, eli vain 0,5% alueesta on enää leikkaamatta. Tämä vastaa mielestäni varsin hyvin myös käytännön havaintoja. Mielestäni tulosta voidaan pitää hyvänä. Alue on yhden ajokerran jälkeen siisti ja leikattu. Mitä mieltä sinä olet? Onko leikkuujälki riittävän laadukas 250 € robottiruohonleikkurille? Jätä kommentti videon kommenttikenttään.